Hyödyksi menee melkeinpä ainoana se, että ei tarvitse vaihtaa rahaa, kun menee ulkomaille. Mutta haittoja on sitten vähän enemmän. Yksi on se, että päätöksentekovalta on viety Suomesta, Suomen kansalaisilta pois. Et nykyään päätökset tehdään Brysselissä, missä niin kuin suurimmat maat pääsee sanelemaan tosi paljon, mitä tehdään minkäkin lainsäädännön suhteen. Et Suomella siellä on tosi pieni valta tehdä mitään päätöksiä. Ja se on myös nähty, että Suomea koskee tosi moni semmoinen päätös, missä ei ole päätä eikä häntää. Perustulo. No periaatteessa meillä on jo kaikilla perustulo, mutta se on hirveän byrokratian takana, että pitää hakea asumistukea, sosiaaliturvaa ja kaikkea mahdollista. Mutta tämän kaiken pystyisi karsimaan luomalla perustulon, eli kansalaispalkan, että jokainen ihminen saisi sen tietyn summan rahaa pohjalle, esimerkiksi 1 000 euroa kuussa, millä pystyisi elämään sitä minimielämää, että pystyisi hankkimaan asunnon ja ruokaa itselleen. Sen päälle sitten rakennettaisiin työelämää, eli se kanssa kannustaisi työhön, että sulla on se toimeentulo on turvattu ja sen jälkeen on kiva tehdä työtä, mikä tuottaisi toivottavasti mahdollisimman paljon lisäarvoa ympäristölleen. Tavallaan 20 tuntia työtä voit hyvällä sekällä tuplata sen oman toimeentulos. Ja varsinkin siinä vaiheessa, jos saat tehdä semmoista työtä, millä on niinku tarkoitus sulle itsellesi, että tunnet kokevasi hyvää työtä, niin se olisi niinku todella hyvä juttu. Se, että se riittää minimiin semmoiseen terveelliseen elämään. No Suomessa on asumiskustannukset karannut tosi pahasti käsistä, niitä pitäisi vähän laskea. Se on tosi vaikea sanoa, mikä on se oikea summa. Mutta silleen, että on se asuminen ja terveellinen ruokavalio turvattu. No pitää myös miettiä se työn määritelmä, että miksi me tehdään työtä ja mikä työ on tärkeää. Ja nykyään teollinen yhteiskunta, meillä on paljon koneita, mikä taas on vienyt työtä pois. Ja nyt se on vähän hullunkorinen asetelma, että meillä on tosi paljon työläisiä, mitkä tekee 40 tuntia viikossa hikihatussa, mikään ei riitä. Ja sitten samaan aikaan meillä on todella paljon työttömyyttä. Me voitaisiin helposti tasata työnjakoa. Plus, että me pystytään helposti vähentämään meidän työmäärää myös sillä, että me aletaan miettiä, että mikä on oikeasti tärkeää. Että onko meillä tärkeää tämä yleinen kulutusjuhla vai haluttaisiko me vähän parempaa yhteiskuntaa rakennettua. Et asiat pitäisi saada kestävälle pohjalle. Puhutaan hirveästi tehostamisesta, että kaikkea pitää tulla tehokkaammaksi, mutta sitä ajatellaan vain talouden takia. Et tehokkaampaa olisi sillä, että ihmiset olisivat terveitä, saisi välitöntä terveydenhuoltoa. Nyt ajatellaan kaikkea vain talouden lähtökohdasta. Halutaan suurempia yksiköitä esimerkiksi sote-palveluiden muodossa. Mutta sitten taas, kun palvelut hajautetaan, niin olisi palveluita niin paljon lähempänä siellä ihmisellä käytettävissä. Jonotusajat lyhenisi ja muutenkin ihmiset pystyisivät niin pienissä yhteisöissään, kylissä, kaupungeissa, ne näkee itse sen paremmin, että niin minkä verran tarvitaan resursseja minnekin sairaaloihin. Että se tuottavuus ei saa olla se prioriteetti numero 1. Kyllä se hyvinvointi pitäisi olla. Suurin piirtein kaikkien meidän ongelmien lähtökohta on tämä meidän taloustilanne. Ja että minkä takia tämä taloustilanne on syntynyt tällaiseksi, tai minkä takia se on viety tämmöiseksi. Rahahan on alun perin ihmisen luoma instrumentti, millä piti helpottaa ihmisen elämää. Sen piti olla vaihdon väline. Mutta nyt se on niin kuin muuttunut semmoiseksi omaisuuden haalimismekanismiksi. Että se, kuka hallitsee rahaa, hallitsee kyllä niin kuin omaisuuksia, hallitsee kansoja. Sen takia Suomen pitäisi just saada se oma valuutta takaisin. Että Suomen päättäjät pystyisivät itse päättämään omasta talouspolitiikastaan. Meidän ei tarvitsisi maksaa korkoja meidän lainoista yksityisille pankeille, missä kaikki valuutta pakenee ulkomaille sijoittajien käsiin. Vaan meidän valtio pystyisi luomaan oman rahan itse, jolla se kaikki tuleva korkohyöty palaisi takaisin kansalle itselleen.
No, vapaakauppasopimus on sinänsä kovin kaukana vapaudesta, sillä se antaisi yrityksille tosi suuret toimintavaltuudet verrattuna nykyiseen. Yritykset voisivat siinä tapauksessa haastaa tosi räikeästi niin kuin valtiota oikeuteen siinä mielessä, että jos valtio katsoo, että yritys toiminnallaan rikkoo eettisiä pelisääntöjä, esim. Matalapalkkaa ihmisiä tai tekee ympäristörikoksia, niin yritys voi haastaa valtion siinä tapauksessa oikeuteen, koska valtio yrittää estää tämän yrityksen voiton saannin. Ja sitten tässä vapaakauppasopimuksessa tuodaan sitä, että yrityksillä olisi tosi suuri valta päättää, että miten näitä lakeja tulkitaan. Et päätöksiä yritetään viedä silleen demokratiasta kansalaisilta koko ajan enemmän ja enemmän finanssipiirien pariin. No, nykyään kansaa edustaa 200 kansanedustajaa, mitkä on jakautunut puolueisiin. Ja käytännössä puolueessa päätökset tekee puoluejohto, ja puoluekurin takia kaikki muut puolueen jäsenet äänestää sitä, mitä johtaja käskee. Eli nyt meillä on käytössä harvainvalta, eli siellä on ne muutama ihminen, mikä määrää mitä tehdään. Ja suorassa demokratiassa, kansanvallassa taas olisi silleen, että jokainen ihminen halutessaan saa äänestää kyseisestä asiasta. Ja tämä toisi sen, että koska kansa itse päättää, niin näiden asioiden niin kuin käsittely tuotaisiin paljon paremmin pinnalle. Että kansalaisjärjestöt pääsisivät tuomaan omia mielipiteitään esiin, ei pelkästään omistavat tahot. Kotimaisen ruoantuotannon ongelmat on tällä hetkellä se, että maatalouden toimijoilla alkaa olla tosi vaikeita niiden tuotantoympäristöt sen äärimmilleen politun kilpailun takia. Ja siitä ei oikeastaan hyödy kukaan. Maataloudessa olevat työntekijät, ne kanssa joutuu koko aika urakoimaan entistä enemmän. Kaupat kilpailuttaa niitä niin paljon, että hyvä, että ne tulee toimeen. Sairastapauksissa, jos ihminen sairastuu, kuka pitää huolta tilaa, niin kuka pitää huolta kanssa eläimistä. Niin tässä on monia moraalisia kysymyksiä ja Suomessa olisi paljon parannettavaa tämän suhteen. Tehotuotannosta pitäisi siirtyä kyllä vähän eettisempiin periaatteisiin. Ja en näe kyllä mitään järkeä siinä, että me tuotaisiin ulkomailta sitten halvempaa ruokaa, mitkä on taas tuotettu halvimmalla mahdollisella tavalla. Et pitäisi ajatella kyllä sekä ihmisten että eläinten hyvinvointia näissä jutuissa. Ja sitten taas, jos mennään kasvikunnan tuotteisiin, niin sitten pitäisi taas miettiä, että se tuottavuus ei saa olla se pääasia, vaan se, että meidän saama ruoka on terveellistä. Eurokriisimaiden auttamisessa on semmoinen hauska pointti, että maailmassa on velkaa niin paljon enemmän kuin on rahavarantoja. Et periaatteessa vaikka me käytettäisiin kaikki maailman rahat velkojen maksuun, niin meille jäisi velkaa vielä monin 10, monin 100, ehkä moni 1000-kertainen määrä, mitä meillä olisi sitä rahaa jäljellä. Eli meidän koko talousjärjestelmä pitäisi rakentaa täysin uusiksi. Ei pidä ottaa välttämättä ei pidä ottaa omaisuutta kaikille uudelleen jaettavaksi, vaan sen pitää mennä omalla painollaan. Mutta kumminkin pitää selkeästi luoda uudet pelisäännöt, että rahalla ei voi tehdä niin helposti rahaa. Ja ymmärtää se, että kun luodaan korkoperusteista rahaa, niin velkaa syntyy koko aika. Velka kasvaa koko aika koron takia, mutta markkinoilla oleva rahan määrä ei kasva. Tämä nykyinen talousjärjestelmä on matemaattinen mahdottomuus toteutuakseen rajallisella maapallolla. Ja meidän pitää keskittyä Suomessa meidän omiin asioihin. Me tiedetään, miten Suomessa asiat toimii. Kreikassa tietää taas kansalaiset, miten siellä asiat toimii parhaiten. Meidän ei pidä lähteä kertoa Kreikalle, että teidän pitää tehdä näin. Mutta onhan tästä yhteinen kumminkin tämä yhteinen ongelman ydin on tämä meidän talouspolitiikka. Ja siinä vaiheessa, kun me ratkaistaan se meidän osalta, niin se todennäköisesti tulee kyllä ratkeamaan sielläkin. Nyt on tämä suuri vaihe lähtemässä käyntiin, että meidän nykyinen talousjärjestelmä on romahtamassa. Nyt meidän
jonkunlainen kaos tässä syntyy, niin nyt pitää niin kuin päättää, että onko se niin kuin hallittu kaos vai sitten niin kuin aivan täyskaos, mistä kukaan ei tiedä yhtään, mitä tulee seuraavana päivänä tapahtumaan. IPU on maahanmuuttokriittinen. Mä sanoisin, että mulla olisi itsellä semmoinen periaate, että voidaan vaikka tuplata meidän maahanmuuttajien määrä, niitä, ketä tulee tänne vuotuisesti Suomeen, kunhan me luodaan selkeät pelisäännöt. Että Suomessa pitää toimia Suomen moraalin mukaisesti, Suomen lainsäädännön mukaisesti. Että jos sä rikot niitä vastaan tosi törkeästi, niin ei sulla pidä olla välitöntä oikeutta asua Suomessa. Että jos henkilö lähtee pakolaisena karkuun, huonoja elinolosuhteita, väkivaltaa lähtee pakoon, niin eihän saa tulla tänne tekemään väkivaltaa tai luomaan huonoja olosuhteita ympärilleen. Et tänne pitää tulla olemaan osa toimivaa yhteiskuntaa, missä arvostetaan toisia. IPU on kokoontunut tosi paljon samanhenkisiä ihmisiä. Yksi yhtenäinen piirre ipulaisissa on se, että kaikki vähän karsastaa puoluekuria. Että me ollaan sitä vastaan, että puolueen johto sanelee meille, mitä mieltä meidän pitäisi olla. Että IPUssa on toisinpäin, että puolueen johto kuuntelee, mitä mieltä edustajat on mieltä. Ja tuo sitten omia näkemyksiään siihen kanssa. Mä olen nyt kymmenkunta vuotta yhteiskunnallisesti tosi kiinnostunut asioista ja olen seurannut silleen, että miksi asiat menee niin kuin menee. Ja nyt en vaan pystynyt seuraamaan enää sivusta silleen, ja varsinkin kun minua pyydettiin nyt ehdokkaaksi nyt toisen kerran, niin nyt mä ajattelin, että nyt on se aika sitten lähteä. Että aika on nyt.